No niin, Musasta 4-0 voitto. Nyt saatiin muutettua tuo meidän painostus niin tehoksi tällä kertaa, että olisi voinut päättyä enemmänkin. Että Musalla, olikohan yhtään laukasta maalia kohti. Että tältä se meidän pelin pitää näyttääkin. Toki on vielä paljon parannettavaa, mutta että näistä tehdään maali. Mitäs jatko? No jatko nyt tässä huilaillaan ensi viikko ja sitten lähdetään keskittyä onko se puolivälin eri vai neljäsvälin eri seuraavaksi. Niin jos sitten pari viikon päästä nyt vetää 9 päivää huilia tähän ja sitten tullaan fressinä takaisin. Mitäs Talavi on maistunut muuten noin maalivahin näkökulmasta? No erittäin hyvin, että koko ajan laadukas tekeminen, laadukas arki ja Jansa vettää hyviä reinejä ja kiva ollut olla tässä joukkueessa ja